Heippa ja tervetuloa taas tänne Strain pariin. Musta vähän tuntuu, että viimeistä viedään, voi olla, että on finaalijakso. Me saatiin vihdoin viimein varastettua sen Neko Corporationin patteri, millä me päästäisiin sinne subveihin ja voitaisiin karata täältä paikasta. Mut sit me jäätiin kiinni ja jouduttiin vankilaan, joten me pitäisi nyt karata ilmeisesti vankilasta ja mulla ei enää edes mun robottiystävä, joten tää tulee olla aika paha. Okei, me yllätetään tonne vielä. Kiipe punaiseen mestaan. Tää siis, meillä ei ole robottia, mä en voi nähdä mun inventoria tai mitään. Mä vois katsoa niitä mun muistoja, joten musta tuntuu, että tää osa ei kovinkaan kauan kestää. Jail. Varmaan löydetään se meidän robotti aika nopeasti. Mitäkään tässä? Ja varmaan pitää mennä tää vasemmalta kaksi käännyttää tää jotenkin, tää yläpuoli. Päästäks me sit... oliks tässä pitää hyötyä? Voidaanko me... Hetkone, voidaanko me nyt hypätä tänne alas? Tältä puolelta. Tää vaikuttaa nyt vähän. Okei, näin. Ah, okei, hyvä. Tää toimi. Ja sit me päästään tää tynnyrien päältä. Olikohan tuolla takana jotain? Eipä tietenkään. Mut joo, tosiaan mä oon aika varma, että me ollaan nyt lähestymässä loppua. Näkään tää tuli tämmönen yksi alue vielä. Ja tietenkään, kun meillä on meidän robottiystävää B12, niin me ei niitä muistoja tältä alueelta saada, eli... Peli tavallaan huijas mua, kun näytti siltä, että on enää yksi sectioni jäljellä, mut hei! Yhtäkkiä me joudutaan vankilaan. Miten me päästään ylös? Täältä on putkia, mistä pääsee tämä keltainen. Kyllä. Aina kun ei tiedä, minne mennä, niin etsii vaan keltaista, niin... Saman tien löytyy. Ja onks täällä joku... Tuossa näkyy valoa, mutta onko se joku turvakamera? Ai siellä se on se kamera, okei. Emme päästä tästä, voidaanko me voi mennä tästä alakautta sitten? Okei. Oh, hei, mitä? Itse noin kyllä näkee aika oudosti. Pääsimme tänne alle piiloon. Huhhuh. Mä oon aika varma, että mä en ollut lähelläkään sitä sinistä aluetta, mutta silti se robotti näki mut. Mä tykkään stelttipeleissä, kun on oikeesti tavallaan semmoset... Nyt se alkoi pugaa tuolla. Tykkään stelttipeleissä, kun on oikeet semmoset linjat, että tähän ei saa kävellä. Mut tuntuu, että tässä pelissä on vähän... randomia aina välillä. Hits, tää robotti menee ihan sekasi. Se ei näe mua ilmeisesti, jos mä menen tuolla alla. Jos mä menen tänne boksiin piiloon, se menee jossain vaiheessa tästä ohi taas. Nyt se vähän nykii tuolla noin. Okei, siellä olisiko myös toinen tommonen pieni selli. Ehkä sinne pitää mennä, mutta... Kurkataan nopeasti tää toinen puoli. Hypätään tänne vielä hetkeksi. Se kääntyy kuitenkin takas, se voi nähdä meidät tossa matkalla. Mitä? Musta tuntuu, että se ei kuulisi oikeasti pyöri ihan noin kova. Täällä suunnassa mitään ei näytä olevan. Musta tuntuu, että me voidaan vaan mennä eteenpäin. Hyvä. Oi, siinä on toinen. Ja nyt me ollaan täällä sitten taas. Mitä mä voin... Voisinko mä hyökätä sun kimppuun? En. Okei. Eli me varmaan hypätään tästä päältä vaan tonne ylös. Toivottavasti se kamera ei just nyt tuu täältä. Hyvä. Hei, onks tässä meidän kaveri? Clementini. Niin mulla ei ole robottia kääntämässä meille noita. Mut se osoittaa avaimia, meidän pitää hakea avaimet. Missäkään B12 on? Toivottavasti ne ei tee mitään pahaa, sillä se on kuitenkin ainut ihminen, joka vielä on elossa. Päästään täältä hyvin livahtain täältä kanssa. Ja eiks niiden avaimien pitäisi olla ihan tässä näin? Täällä ei ole minkälaisia vartioita tai mitään, aika helppo homma. Noin. Se vaan nyt meidän pitää kantaa ne suulla. Mut joo, tässä ei pitäisi kans olla mitään ongelmia, mut miten me avataan ovi? Ehkä me annetaan meidän robottiystävän vaan. Tai tän... kaverin avata se itse. Kyllä sä varmaan siihen pystyt. Noin. Ai sen saa sisäpuolelta auki. Onpas kätevä. Kätevä vankilaselli. Okei, onks meidän pakosuunnitelma?
Mitä mietit, minnes mennään? Okei, tänne päin. Varovasti, varovasti. Kävelet jokaista kattilaa päin, ei oo hyvä. Aa, ne on kunnon yleisavaimet, me päästään nyt kaikkialle. Meidän pitää etsiä kyllä meidän robottiystävä ennen kuin me päästään tältä pois. Sen on pakko nähdä ulkopuoli. Okei, missä ihmeessä me nyt ollaan? Onko se siellä keskellä? Täällä on kyllä paljon tämmösiä lasereita sun muita. Tää on ihan mielenkiintoinen. Mä toivonkin, että tässä lopussa tulee vielä jonkinlainen just tämän kaltainen segmentti. Mä oikeastaan unohdin, että meidät napattiin ja mä joudun johonkin vankilaan. Mä luulen, että vikajakso tulee vaan olemaan se, että me viedään se patteri tälle Clementine ja lähdetään karkuun. Ja sitten tulee joku loppunäyttö. Mut mä toivoinkin just, että me jouduttais vielä vähän tekemään jotain. Jotain mielenkiintoista. Tosiaan me joudutaan pelastamaan B12. Hei, hei, hei! Tänne päin. Me ei voida jättää meidän robottiystävää. Clementine varmaan sanoi, että hei, jätetään se vaan. Meidän pitää lähteä. Aa, hei, onko se oikeasti meidän ystävä? Hyvä. Auttaa meitä. Ja kiva, että meillä on tämmösiä kavereita, ettei ne vaan lähde itsekkäästi menemään. Niin kuin aika monet olisi tehnyt, mutta sen tää kunnioittaa tätä kissaa. Noniin, kaiken maailman lasereita sun muita, miten... Okei. Okay. Tuolle päin. Jätää B12. No niin, miten me päästään näiden yli? Voidaanko me vaan mennä viereen hypätä? Okei, okay, musta tuntuu, että toi kissa ei silleen nää noita ja pysty vaan... Tosta noin hyppäämällä. Okei, eli meidän pitää löytää erikoinen reitti aina näiden yli. Ai niin, sieltä voi tulla se robotti kohta. Täältä ikkunasta toi muuten liikkuu toi laseri. Okei, B12 on ihan siinä niin. Turvakamerat ei taida olla päällä. Musta tuntuu, että mun tarvii välittää vaan lasereista. Okei, mun pitää ohittaa tää itse asiassa näin. Kerkeenkö? Hyvin kerkeen, ei mitään hätää. Paitsi täällä on tää kamera. Okei. Musta tuntuu, että boksi on sitä varten, että jos toi sattuu näkemään meidät, niin sit meillä on... keino, minne mennä piiloon. Okei, okei, taas liikkuvia. Nyt meidän pitää mennä noiden keltaisten päälle ja hyppiä siitä niin välistä. Tää on kyllä kiva kohta, tai hyvin tehty muutenkin tää peli, että tässä on tällaisia erilaisia paljon. Kun aika monen pelin luuppi on just sitä samaa koko ajan ees taas. Mut tuntuu, että tää peli heittää koko ajan jotain vähän erilaista niskaan. Mitäkään tästä käy? Okei, okay, B12 on nyt pudonnut, mutta nämä vartijat. Ne on nyt hälytykset päällä tai tollasessa ihme moodissa. Okei, okay, musta tuntuu, että mun pitää vaan vähän riskillä. Pitäis vaan niin jälleen tästä läpi ja otan sen vaan. Oh no! Varo, varo! Oh! Oh, oh, please. Okei, okay. Tästä vain nopea läpi. Täällä on turvapaikka! Okei. Okay. Ups! Sitten tänne päin. Täällä oli se yksi boksi. Hyvä, hyvä.
Huhhuh, mut nyt mä en tiedä mitä tehdä. Tuolla käytävällä tuntuu menevän se yksi robotti estäis. No siinä se itseasiassa on, jos mä päästään sen taakse. Ei, se kääntyy just tossa kohdassa. Pitääks meidän käyttää se ikkunat rikki tai se mennä sieltä ikkunasta sisään hetkeksi? Pääsis ton putken päälle? Hei, tää on aika... Lisällä löydä mua. Hyvä. Ja sit me vaan kiertään täältä näin. Ja me saatiin se pelastettua. Let's go, meidän pikku ystävä. Ja säkin odotit mua. Tervetuloa takas meidän joukkoon, kaveri. I felt like I was trapped in my lab's computer system again, all alone. Oi oi. Mutta sinä tulit takaisin luokseni, en voi uskoa sitä. Olet hyvä ystävä. Olen niin onnellinen, että olemme kaikki taas yhdessä, mutta emme ole vielä turvassa. Meidän pitää löytää tie ulos täältä. Voitko avata tuon oven? Tarkoittaako se just tätä ovea, mikä oli täällä ylhäällä? Okei, niillä on hälytystilat vieläkin täällä. Onko se meidän ystävä tulossa kenties? Ne tarkoittaa tätä ovea, okei. Vielä jatkuu jonkun verran. Okei. Saatko sen oven auki, onko siinä... Ei näytä, että siellä menee avaimet. Näyttää, että se voisi muuten vaan avata. Ei se näytä olevan kovin... tiukalla kiinni. Täälläkään ei näytä olevan oikein mitään. Pitääks meillä löytää keino ylös tai vastaavaa? Ainakin tuossa lukee niinku exit ja ylös, mutta sit se vaan voi näyttää myös sitä eteenpäin. Ja jos me kysytään B12 vähän apua. Tämä ovi on lukossa, mutta ehkä voimme löytää toisen tien. Jep, nimenomaan. Mut kun tätä seinää katsoo, niin ei oikein näytä hei, okei, tiili. Olisiko tässä meille idea? Nappaa tämmösiä ja riko meille tie. Noni. Ja hyvä heitto! Haha! Nyt pitää päästä tästä ylös. Pitääks me työntää kenties tämä? Ah, me tehdään boosti vanha kunnon! Totta kai tässä pelissä on boosti jossain vaiheessa. Okei, onks täällä joku ihme tietokonesysteemi, millä me päästäis... Okei, vipu. Täällä meidän kaveri mukaan. Mitä me nyt voidaan tehdä? Sentinelit blokkaavat tien. Ne huomaat meidät saman tien. Me pitää peitetä ne jokin selin ja lukita ne sisään. Tarkoittaako tätä seliä, mistä me tultiin ja sitten me vedetään tästä samasta vivusta, vai onko tää nyt joku uusi? Okei, siellä on ainakin yksi selli. Pitää vähän kurkata, että miten me sitten lukitaan, niin meidän pitää tuoda ne tänne tietenkin sisälle. Ja painetaanko me sitten tätä nappia tässä vai? Vai täällä toisella puolella? Okei, molemmat käy. Ne pitäisi olla aika helppo homma, mutta käydään nopeasti katsomassa, mikä tää kaveri on. Onko sulla mitään ideoita meille? Kiivossa rebootet. En halua menettää muistojani, olen niin peloissani. Okei, okay, let's go, let's go. Ai, itse mä saisin punaiseksi heti, ois pitänyt... ...ommalta se jotenkin keltaiseksi. Noni, sitten... Väärä nappi, väärä nappi. Ei! Sain se sinne. Huhhuh. Oliko se neliö, mitä mun piti hakata, koska mä vannon? Ai, mä voin enää interaktata ton oven kanssa valitettavasti. No loppu hyvin, kaikki hyvin, mut se meinas käydä huonosti.
Ja ei ku eteenpäin. Ah, tääkö kaveri se... On kenet tuli rebootattu. Tää on myös meidän vika muista varmaan. Ainakin jail oli... Kokonaan uusi paikka, joo. Jep, poistanut koko muiston. Ja siellä se oli, viimeinen muisto. Mä missasin kyllä tosi paljon siinä kaupungissa, missä me oltiin. Vaikka tuntuu, että mäkin pyörin sen aika lailla läpi. Okei, onks täällä taas selleä, mitä... Lukita, täällä on kaksi ovea. Wow, wow. Okei, siinä menee hetki, kun se häkkää sen tolleen. Miten me saatais molemmat tänne näin? Ehkä jos mä suljen tämän... Mun pitää varmaan saada molemmat yhdellä juoksulla. Tehän näin. Ai toinen ei muuttunut edes keltaiseksi, voi hitsi. Häkätään tää ovi. Ja nyt laitetaan juoksuks. Op, come on, come on. Noniin, yksi ovi on häkätty, nyt meidän pitää vaan saada ne molemmat täältä sisälle. Please. Ala mu... Hei, katso tänne päin. Okei, sieltä tulee molemmat kai. Come on, tää on tosi vaikea saada ne... Please. Noni, pysy täällä. Jos vaan jätän sut tänne näin. Okei, hyvä. Nyt meidän pitää huolehtia vaan tosta toisesta. Tuntuu, että välillä nämä robotit menee ihan sekasi. Okei, tää on hyvä se näki, mutta ehkä me pystytään tän... Hyppä. Please. Ei se taisi päästä täältä. Siinä se on. Okei, me pitää oikeesti juoksua tässä sinne pitkälle. Hei, pääsikö tästä läpi? Hyvä tietää. Pääsikö oikeesti läpi? Okei. No nyt mulla on sitten vähän parempi suunnitelma. Tänne päin, kaveri. Se saa mut kyllä ammuttu. Jep. Ai, se olisi pitänyt lähteä kääntyä just noin. Okei, nyt mä tiedän, että mä voin mennä näistä läpi, niin tää ei oo enää niin paha. Mun pitää vaan juoksuttaa ne sisään ja sitten lukita yksi ovi niiden perässä ja niin edelleen. Elikkä joo. Voidaan vaan tehdä näin. Sinä siitä. Please. Ja molemmat on lukossa. Huhhuh, okei. Mikäs sun idea? Neat. Aha, wow. What you did? That was funny. Okei. Hyvä, että jollain on hauskaa. Ja sit vaan eteenpäin. Talquit Clementine, mikä se on? Okei, ei olla vielä päästy läpi. Koittaaks nyt häkätä tuota ovea jotenkin? Pitääks me auttaa? Näyttää, että sulla on vähän vaikeuksia, nimittäin päästäks me täältä kenties? Kyllä, hyvä. Tästä sulla on vipu myös saman tien. Okei, tuleeks nyt joku iso pääpais? Mikä meidän pitää kukistaa, kun me päästään peli läpi. Tämä ovi on ainut uloskäynti täältä vankilasta. Pitää päästä kontrollihuoneeseen, että saisi auki.
Mutta miten me päästään sinne huoneeseen? Erittäin hyvä kysymys. Mä oon kyllä kissa, mä voin luultavasti vaan hyppiä tästä näin yli ja... Eks mä pääsin noin korkealle? Ai itse. No luultavasti meidän pitää kiertää koko tää. Raavitaan vähän tästä. Otetaan meidän kynsille. Vähän terää tästä näin ja... No niin. Paljon parempi. Ei tästäkään vielä päästä. Pitäisikö jonkun ajaa tätä autoa kenties? Tässä on... Avaimet. Hyppä auton perälle. Ja sieltä pääset sitten aidan yli. Aika hyvin. No niin, mistä mä hyppään sen päälle? Kun ajat mun yliajani, niin kaikki on hyvin. Apua. Noin. Ai tää riittää jo. Pakita noin kovaa. Jeesus. Okei. Viekää ovi täältä takana on. Tuleeko sille joku käyttötarkoitus joskus vai onko se vaan vanha kunnon feikki ovi? Jotenkin musta tuntuu, että täällä ylhäällä pitää käydä jotain sörkkipässä alas, ei välttämättä. Okei, ehkä me mennään vaan tänne ja täällä on tän vipu. Täällä on kyllä pakko tulla vielä jotain sentinelejä tai vastaava. Vai hei, mennäks me nyt autolla vaan ulos täältä ja se oli siinä. Okei. Okay. Ei ollut vielä siinä. Please, please, kyytiin, mitä? Apua, ystäväni. No. Ai. Please. Mennäisikö Clementine jättää meidät oikeesti tonne noin? Olis tää suunnitelmien mukainen. Siisti näyttö muuten. Koko Midtownin läpi sinne Subway Stationiin ja nyt meillä on se power core. Lukits meidät tänne sisään. Me ei päästä pois nämä sentinelit meidän perässämme. Minä voin hämätä heitä hetken, mutta teidän pitää mennä. The Outsiders Manifesto says we must go outside at any cost. Meidän pitää päästä ulos hinnalla millä hyvänsä. No! Olet yksi meistä nyt. Jokaisen meistä ei tarvitse päästä ulos. Mutta edes yhden meistä täytyy. Suppei avaimet. I'll keep you in my ram, little outsider. Pitäis sinut muistossani, pikkukaveri. Okei, en vois uskonut, että se uhras sittenkin itsensä. Mut joo, meillä on Subwayn avaimet. Ah, me ollaan täällä taas. Mistä me päästinkään? Täällä on Subway. Kysytään nyt vaan... Pitäis me se power core asentaa johonkin vai? Okei, okay, Subway toimii näin. Mihin mä laitan avaimen? Mikä? Mä en oo ennen ohjannut Subwayta, niin tää on vähän... Oot sä joku juttu, mitä pitää painaa? Clementine uhra sitten sä... Ja mä en edes osaa käynnistää koko juttua. I hope Clementine is alright. Let's fix the Subway. Jep, se pitää korjata. Meidän pitää saada se power core johonkin. Mutta mihin? Hei, ehkä se pitää laittaa itse tonne alle. Warning, do not lean out. Electrical shock hazard. Olisikohan täällä joku kohta, minne sen saisi tungettua? Ei kyllä näyttänyt siltä. Mitä jos me jatketaan vielä tänne pidemmälle? Onko täällä jotain
Ei kun niin jo, itse asiassa täällä oli kaiken maailman rikkinäisiä sähköjuttuja nyt, mä oikein muistan. Niin joo, tässä oli vielä tää kohta, joo. Tähän me laitetaan batteri. Saatiin subway päälle. Ja nyt kun me päästään täältä ulos. Löväkääpä ne mun kissakaverit, vieläkin tos nähdään miten toi oikeesti loppuu. Ja miten toi robotti sitten jatkaa sen elämää. Sen tehtävä oli vapauttaa koko kansa tavallaan täältä pahasta paikasta ja päästä kaikki vapaaksi. Okei, kaiken pitäisi olla kunnossa. Subway kuski kissa lähtee nyt. Noi, musta tuntuu, että se peli oli siinä, nyt on jonkinlainen loppunäyttö. Voiko sitä pitää paikkansa? Olis kiva, jos me saatais joku Clementini tai Momo meidän mukaan vielä pelastettu. Okei, no ainakin me vielä ohjataan Control Room. Mielenkiintoista. Aina kun mä ajattelin, että pelit loppuu, niin sitten ei ikinä lopukaan, vaan jatkuu. Me ei lähde tonne ulos valitettavasti. Jonkinlaista valoa alkaa kyllä nyt tulla. Enjoy the world outside. Onks nyt... Enjoy the world's safest city. Okei, okay, close enough. Oh, mielenkiintoista. Nyt alkaa näyttää ihan kunnolliselta paikalta. Exit. Niin täältä päästään sinne kaupunkiin ja nyt me päästiin pois. World City 99. Exit. Ulos täältä, ulos täältä. Sekään näille voi. I am currently painting this area. Please be careful of the wet paint. Have a nice day. Helper 212. Ei ku 211. Okei, vähän viherkasvustoa. City sealed. Wow. Eli tuolla me oltiin. Tuolla oli toi pohja ja sitten Midtown. Control room. Päästä se vaan häkkäämällä kaikista läpi. Vain ihmiset pääsee sisään. Maybe if we work together we can open this passageway. Miten voidaan... Work together. Eks me koko aika tehdä yhteistyötä? Okei, tohon mä voin klikata jostain syystä, vaikka se näyttää kolmiota. Pitääks meidän etsiä jotain? Tää on kyllä aika iso alue, täällä on vaikka mitä. Okei, okay. Control room, have a nice day. Mitäkään meidän pitää tehdä, työskennellä yhdessä? Mä tiedän, mitä me voidaan täältä löytää, se vaati ihmisen, että me päästäis läpi. Täällä on vaan näitä helppärejä. No sulla on, näyttää, että sulla on jotain asiaa. Greetings, inhabitant of World City 99. Varmaan niitä kaupunkeja oikeesti 99 vähintään. This door leading to the surface is currently locked. Okei. Okay. Eli tästä me luultavasti päästään pois sitten kokonaan vai, mutta meidän pitää käydä sitten tuolla kontrollihuoneessa. Pitäisikö meidän siirtää jotain tähän vai? Tämä! Okei, okay, no niin. Ja sitten tässä on vielä tämmönen hyvä alue, mihin se pitää tähätä. Hyvä, kun on taskuparkkiin siihen, niin... Ai jäi itestään.
Ups, ei ei. Nyt me pitää oikeesti käyttää tätä raapimista hyödyksi. Mut joo, mä olen epittelen, miten me voidaan tehdä yhteistyötä ja muuttuu ihmiseksi. Tuleeks meistä joku ihme fuusio yhtäkkiä, aletaan tekee joku ihme Dragon Ball tanssi ja meistä tulee kissasta ja robotista yksi ihminen jostain syystä. Tämä on kontrollihuone koko kaupungille. Se on tyhjä. Tälle kukaan kontrolloimassa mitään. Muistan, että vihasin heitä niin paljon. Niillä oli kaikki. Puhtaat tilat. Freedom to move. The plague. Jokinlainen tauti tuli vai? Noniin, korona. Kaikki kuolivat ja ne olivat täällä ylhäällä eikä ottaneet meitä yhtään. Katsoin, kun perheeni kuoli. Tunsin avuttomalta. En voinut tehdä mitään pelastaakseen heitä. Mutta voin silti auttaa sinua. Voimme mennä ulos yhdessä. Minä kannan ihmiskunnan muistoja. Ja ihmisten, joita rakastin. Okei, viimeinen core memory. Nyt me aletaan oikeasti lähestyä loppua. Tuntuu, että voisi silti olla finaalijakso. En mä nyt vitti alkaa tässä vaiheessa enää pilkkomaan, koska... Veikkaan, että loppu tulee ihan jossain 5 minuutissa tai vastaava. Päätietokone. Voinko mä vaan häkätä kaikki ovet auki ja pelastaa kaikki pois? Kukaan ei ollut vuosiin täällä. Koko kaupunki alhaalla oli lockdown-sykle jäänyt jumiin. Okei, pitää laittaa vaan tietokoneet päälle. Okei. Toivottiin salasanoja sun muita, me laitetaan vaan tietokoneet päälle. Aa, tää on vain jonkinlainen putsle, että meidän pitää kävellä. Näiden keyboardien päältä ja virittää kaikki. Nää on ollut selvästi lepotilassa, kun ne menee saman tien päälle, kun kävelee vaan näppäimien yli. Oliks siinä viimeinen? Hyvä. Saatiin kaikki päälle. Nyt se tietää, miten avata kaupunki. Mut joku on pielessä vai? Ehkä se voi häkätä sen virheen ohi. System is locked. Okei. Okay. I'll hack the machines and you destroy some stuff. Eli 3 lukkoa, niin me saadaan toi katto auki. Meidän pitää tuhota tavaraa, mikä on ihan hyvä. Me ollaan hyviä siinä. Tässä on yksi niistä, mikä pitää tuhota. Ah, siellä oli nappi. No niin, ja raavitaan se rikki. Ja hack. 1 3:sta hoidettu. System is taking more than I expected. Uh-oh. Älä viitti, tuleeks tänne nyt näitä robottejakin vielä? Mitäkään mä... Tää varmaan blokkaa tästä alta jonkun. Jep. Sitten me raavitaan tästä toinen rikki. Hälytykset lähestyy. Nyt tässä vaiheessa varmaan robotit tulee jo sisään ja sitten pitää päästä sneakisti sinne viimeiselle. I can recharge once we open up the workstation, toivottavasti. Ei 12 koko ihmiskunnan muistat sen mukana, ei se nyt voi vaan kuolla tähän. Ah, saaks tän näin vaan helposti auki? Hyvä. Ei tarvinnut mitään sen kummallisempaa.
Nyt on varovainen, älä ylikuormita itses, please. Mä oon varmaan ottaa sen kantoon ja pelastaa, jep. I think this little body's done for. Kannan minut työpaikalle. Okei. Se taisi olla tää piste, missä oli kaikki kolme. Okei, hyvä, me ollaan turvassa. Minun pitää kertoa sinulle jotain. Okei. Overriding it could destroy my software. No! Älä nyt säkin uhraa itses, please. I'm sorry, we won't see the outside together. No. Luulen, että minun pitää kantaa ihmiskunnan muistot. Pysyä menneisyydessä. Mutta näen tulevaisuuden kumppaneissa ja sinussa. Anna kuljetan tämän pois. Oh no. Olet minun ystäväni. Se on parasta, mitä olisin voinut pyytää. Kiitos. Hei, älä viitti. Koko ihmiskunnan muistot. Oh no. P12, please. Ota se kantoon, kyllä me voidaan pelastaa se vielä. Oo. Oh. Tää kissa on kyllä niin mukava. Se ei lähde ilman kaveria. Lähteekö tosta pelkästään katto vai lähteekö koko seinät? Koska jos koko katto vaan lähtee, niin ei se hirveesti välttämättä auta. Miten noi pääsee ulos? Surkit varmaan ei tykkää auringonvalosta. Pamahtaa sairaan nopeasti. Oks? Jep. Sinne menee kuin popcornit. Hähää. Vanhat ystävät. Haha, Guardian. Ai hitsi. Clementine näki, että me päästiin maaliin. Nyt se on varmaan niin iloinen meidän puolesta. Ja se itsekin näkee outsidein. Me tehtiin se. Minähän B12. Ei siellä vielä menee counteri tuolla ylhäällä. Voidaanko me olla chillata tässä hetkiä? Ehkä mä haluun kuitenkin ylös. Itse kun siinä on kolmio tuossa vieressä, tämä matto on kiva. Tän kissan askeleet jää tälleen. Tää tuntuu pehmeältä, vaikka mä en oo itse tää kissa, mutta jotenkin mä tunnen tämän pehmeyden tässä matossa. Ehkä mä torkun vielä hetken tässä näin. Kivasti se zoomaa ulos ja me nähdään, kun tää katto aukee. Toi oikeesti, onko se vaan katto? Miten me päästään ulos vai onko se vaan... toi auringonvalo? Mikä lasketaan tavallaan outsideiksi? Voidaan myös nousta tästä ylös ja varmaan katsoa tästä ikkunasta. 80%. Itse toi on muuten valtava. Miettikää, jos tois ihan kokonaan open world ja ois voinut vaan seikkailla tuolla siellä sun täällä. Monta prosenttia mennyt? 92. Näkyykään täällä niitä paikkoja, missä me oikeesti käytiin. Ainakin tuolla on toi tavallaan puhelintorni, mikä on surkeen vallassa.
On aika varma, että me tuolla noin pompettiin noita kreinejä pitkin ja niin edespäin. Just jossain vaiheessa me noustiin tonne mittauniin. Itse noin... Toi alakerta on muuten paljon valtavampi kuin mä luulin. Ja sit mittauni tässä on tommonen pieni osa vaan. Joo, nyt me ollaan 100% City Open. Ja mä haluaisin jättää meidän ystävää. Loppuks peli tähän? Mitä tässä tapahtuu vielä? Okei, ovet aukeaa, nyt mäkin päästän täältä ulos vissiin. Tämä paikka just. Ah niin, mä mietin, että miten ne pääsee ulos. Kun vaan katto aukes, mut tietenkin nehän nyt pääsee tavallaan tänne näin. Ja en ole millään hyvänsä, että täältä ne pääsee ulos. Samalla tavalla kuin minä menen nyt ulos. No niin, vihdoin viimein. Onkaan mun kissakaverit täällä odottamassa. Olipahan seikkailu. Lintu. Ja sit isoja kysymyksiä. Näyttääks peli tässä pelin lopussa, kuinka monta kertaa mä painoin miau-nappulaa? Näyttää, et se jammaili joku musiikin tahti. Aika haikea lopetus. Se taisi olla siinä. The end. Jep. Saavutus avattu, eye-opener. Musta tuntuu, että me avattiin vaan toi City 99. Ei saatu niitä kaikkia sitä ja auki. Mut sit taas ehkä ne on ollut auki. Mut toi yksi tivaali jostain just jäänyt siihen lukkoprotokolliin. Mut joo, aika mielenkiintoinen peli. Kyllä mä ymmärrän nyt sen kritiikin, että se oli aika lyhyt. Se oli lyhyt, mutta aika ytimekäs. Eikä tässä mun mielestä ollut koko hintainen peli. Tätä taisi olla vaan joku parikymppiä, joten ei haittaa, että oli lyhyt. Eri asia, jos tää olisi ollut ihan 60 euron peli, semmonen perus, ja sitten taisi ollut vain joku 5 tuntia, niin sitten olisi ollut vähän silleen, että okei. Mut joo, mä kyllä tykkäsin tästä tosi paljon. Ja nyt me ollaan taas menty yksi uusi peli läpi, ja Arceus on myös lähestymästä loppua, ja nyt herää kysymys, mikä me menen seuraavaksi läpi. Mä en tiedä, pitäisikö mun postaa joku tavallaan semmonen äänestys johonkin. Vai pitäisikö mun vaan aloittaa joku, mitä mä itse haluan? Mulla on aika monta vaihtoehtoa. GTA 5 olisi yksi. Mä haluaisin mennä koko Borderlands-sarjan läpi. Hitman 1-3 olisi supersiisti mennä läpi. Detroit Become Human olisi kans yksi. Niitä pelejä aivan valtavasti, mitä mä haluaisin mennä läpi. Joo, laittakaa myös kommentteja, jos teillä on jotain omia ideoita. Okei, siinä se oli. Credit setting, start game. Päästiin läpi. Nyt kun mä tiedän koko peli, niin mä voin vihdoin viimein katsoa joku speedrunin tästä. Katso, kun joku pro vetää ihan täysin kaikkien niiden surkien ohi ja niiden sentinelien valojen läpi ja kaikkea kivaa. Mut joo, tosiaan laittakaa myös kommentteja, mitä mieltä te olitte tästä pelistä. Mä en kyllä näe, miten kovin moni voisi silleen vihatakaan tätä peliä. Tää on, tuntuu, että tää on semmoinen peli, että kaikki on tavallaan silleen, että oli ihan okei, tai sitten oli tosi hyvä. Kaikki antaisi tälle vaikka jotain 7, 8 ja 9. Mut kuka nyt antaisi tälle jotain 3 tai 4? Tää oli jotenkin niin hellyttävä, ja siinäkin kun me pelattiin kissalla. Tässä tavallaan tapahtui koko ajan kaikkea uutta. Gameplay oli ihan hauska. Maailma oli hauska, mikä ne loi tossa noin, ja se kaupunki, mistä me karattiin. Ja niin edespäin. Oli tosi kiva sarja. Mut jo ennen kuin tää menee nyt taas hirveeksi jaaritteluksi taas, niin laittakaa ihmeessä niitä
uusia ideoita, kommentteja, jos teillä on jotain peliehdotuksia. Ja me nähdään sitten tulevien videoiden parissa. Siihen asti kuitenkin moikka moi ja näkemiin!